Tervetuloa Helsinkiin Vallilan kansallisteatteriin. Ollaan täällä ikään kuin evakossa meidän pienen näyttämän kanssa. Sen takia, kun tuota päätaloa remontoidaan ja aloitettiin nyt tässä tänä elokuussa oikeastaan niin kuin semmoinen varsinainen harjoitus- ja esitystoiminta. Meillä toimii täällä ihan täysperinen repertuaariteatteri, mikä tarkoittaa sitä, että meillä on 3 esitystä, 4 tuossa keväällä, mitkä sitten vaihtaa paikkaa eri päivinä. Ja oikeastaan 6 päivää, 7 päivää viikossa meillä on tää toiminta. Tällä hetkellä me harjoitellaan Mika Myllyahon uutta tekstiä Kampaamoa, joka tulee ensi iltaan sitten joulukuussa. Tervetuloa tänne The Train Factorylle Vallilan kansallisteatteriin.